Tässä olisi nyt tämä M3 takavanne, eli Style 220 M9 vai 9,5 tuumaa, kun tämä oli leveä ja 19 tuumanen. Ja tämä kävi nyt siellä maalarilla vähän korjattavana, että tuossa kohtaan näkyy tommonen jälki vielä. Et siinä oli ihan semmonen niinku kunnon särö, semmonen terävä, vähän niinku kuoppa. Et se täytti 2 komponenttilakalla ja sitten se oli vesihieonnut sitä jollain trisaakkisysteemillä, miten se sanoi. Ihan tyytyväinen on nyt tähän vanteeseen, että tämähän siis maksoi 390 plus toimitus tuolta Saksan maalta. Ja me sitten vähän tietysti ajelin tommosella pikku akkurotaarilla, myllyttiin tämän vanteen ja sitten kävi tuolta sisältäkin läpi ton silleen, että siellä oli aika paljon kaikkea pikitahroja, niin pyyhin tuolla Valetron, mikä se nyt on, Tar and Glue Removerilla, ihan liinalla nuo, niin hyvin lähti piet pois sieltä ja otin tuolla Toffeelaakalla sitten nuo vanhat nuo tarrajäämät siitä pois, että tämmönen. Et siihenhän se olisi sitten menossa ensi viikolla varmaankin tuohon vehkeeseen sitten. Tuohon vehkeeseen olisi sitten tuonne oikealle menossa alle. Että niin. Onneksi noita nyt löytyy vielä noita käytettyjäkin vanteita, ettei tarvinnut uutta ostaa siihen. Että kun nyt vielä haluaa toistaiseksi noissa Style 220 M-vanteissa pysyä, niin nuohan on ilmeisesti jotkut ihan kohtalaisenkin hyvät takovanteet, nuo alkuperäiset, mitkä tuossa on. Että semmoista. Tämmönen pätkä tällä kertaa.